mukavaksi istuutuessaan luolan suulle ja kietoessaan häntänsä käpälilleen. Pyysit minua tulemaan. Varjoissa välähti silmäpari. Sininen kuin veteen heijastuva viherlehden taivas. Luolassa odotti harmaa kolli, ajan ja taisteluiden arpeuttama. Tulitähti. Soturi astui eteen ja sipaisi myrskyklaanin päällikön poskea valkolaikkuisella kuonollaan. Tahdoin lausua kiitokseni. Hänellä oli käheän vanhuksen ääni. Olet jälleen rakentanut hajonneen klaanin. Kukaan ei olisi suoriutunut siitä paremmin. Ei minua tarvitse kiittää, Tulitähti kumarsi. Tein vain sen, mikä täytyi. Vanha soturi nyökkäsi ja räpytti silmiään mietteliäästi. Oletko ollut omasta mielestäsi hyvä päällikkö myrskyklaanille? Tulitähti jännittyi. En tiedä, hän naukaisi. Se ei ole ollut helppoa, mutta olen aina yrittänyt toimia oikein ja klaanini parhaaksi. Kukaan ei voisi epäillä uskollisuuttasi, kissavanhus kähisi. Mutta kuinka pitkälle jaksat joustaa? Tulitähden silmät kiilsivät epävarmasti hänen hakiessaan vastausta. Edessä on vaikeita aikoja, soturi jatkoi ennen kuin Tulitähti ehti vastata. Ja uskollisuutesi joutuu koetukselle ääriä myöten. Joskus yhden kissan kohtalo ei merkitse samaa kuin koko klaanin. Äkkiä vanha kissa nousi kankeasti käpälilleen ja katsoi Tulitähden ohi. Näytti siltä, ettei hän nähnyt enää myrskyklaanin päällikköä, vaan katsoi johonkin paljon kauemmas, mihin Tulitähti ei nähnyt. Kun hän ryhtyi taas puhumaan, hänen äänensä ikivanha rosoisuus oli tiessään, aivan kuin hänen kielellään olisi puhunut joku toinen kissa. Tulee 3, veresi verta, jotka pitävät tähtien voimaa käpälissään. En ymmärrä, Tulitähti naukaisi. Vereni verta. Miksi kerrot tämän? Vanha soturi räpäytti silmiään ja katsoi taas Tulitähteen. Sinun täytyy kertoa lisää, Tulitähti vaati. Kuinka voin tietää, mitä tehdä, jos et selitä lainkaan sanojasi? Vanha kissa veti syvään henkeä ja sanoi sitten vain. Jää hyvästi, Tulitähti. Muista minua tulevina vuoden aikoina. Tulitähti hätkähti hereille ja hänen vatsaansa kipristeli pelko. Hän huokaisi helpotuksesta nähdessään pesänsä tutut kiviseinät. Hän oli kotona notkossa järven rannalla. Aamuaurinko kurkotti säteitään sisään kallion halkeamasta. Jatkaaksesi tämän äänikirjan kuuntelemista ilmaiseksi, klikkaa videon kuvauksessa olevaa linkkiä. Voit kuunnella tämän ja monia muita kokonaisia äänikirjoja ilman kustannuksia 30 päivän kokeilujakson ansiosta.